Moikka, mä oon Saana ja tervetuloa Luostikseen. Ja mä oon Adna. Lähdetään nyt katsoa, mitä kaikkea täältä löytyy. Luostiksessa on ihan mahtava opiskella äidinkieltä, että meillä on tosi laaja kurssivalikoima sekä sitten opettajat on ihan mahtavia, eli kaikille löytyy semmoinen mieluisa opettaja sieltä opettajan keskeltä. No, täällä on aivan ihania erilaisia kursseja ja ihania erilaisia opiskelijoita ja meillä on tosi kiva tunnelma tuolla oppitunneilta ja ehkä ihaninta on katsoa, miten opiskelijat kasvaa näiden 3 vuoden aikana. Yksi lempparista on tietysti tämmöinen, mikä on valtakunnallinen, eli puhekurssi. Ja lisäksi meillä on esimerkiksi väittelykurssi erittäin suosittu. Videon aikana me ja haastateltavat emme käytä maskia. Muuten maskia käytetään ihan säännöllisesti. Tänään meillä on teemana liikunnan terveyshyödyt ja aloitetaan tunti pienellä porrasjuoksuharjoituksella. Saadaan samalla pieni taukoliike ja opetellaan sykemittarien käyttö. No, Luostiksessa on kiva opiskella terveystietoa, kun on kivat opettajat ja mukava sellainen niin kuin ilmapiiri, että voi olla oma itsensä. Täällä oppilaat saa valita totta kai omat kurssit, että mitä itseä kiinnostaa, niin sit voi käydä niitä asioita läpi. No, Luostiksessa kielien opiskelu on tosi monipuolista ja mukavaa ja mun mielestä ainakin rentoa myös. Mä opiskelen ranskaa. Mä oon saanut tosi hyvin ylläpidettyä mun kielitaitoa. Luostiksessa voi ranskan lisäksi opiskella saksaa ja espanjaa. Meillä on tosi laaja kurssivalikoima kaikissa kielissä ja mä oon varsinkin tykännyt englannin opiskelusta täällä. Mä sanoisin, että mun lemppari on ehdottomasti se puhekurssi, että siinä sai tosi paljon itsevarmuutta siihen puhumiselle ja se oli jotenkin semmoinen päivän kohokohta. Saksa on mun mielestä aina ollut semmoinen kieli, mistä mä oon tykännyt ja jotenkin musiikin kautta mä oon päätynyt siihen, että mä voisin alkaa opiskelemaan sitä sille kunnolla, koska mun mielestä se voisi auttaa mua tulevaisuudessa just esim. Työelämän kannalta tosi paljon. Meidän käytävät on täynnä mukavia oleskelupaikkoja, jotka on meidän omien kaappien vieressä. Ne tekee meidän oliskelusta täällä mukavaa ihan oppituntienkin ulkopuolella. Tästä löytyy meidän kanslia ja tuosta vierestä opettajahuone helposti 2. kerroksessa. 3. kerroksesta löytyy aula, jos voi pelata pingistä, rentoutuu tai vaikka keittää itselleen kahvia. Lukio-opintojen aikana on myös kaikenlaisia erilaisia erikoistapahtumia, kuten Abikaala, Penkkarit, TJ100 ja Luostiksen ihan oma kielonjuhla, joka on meidän uniikki tapahtuma. Ja tietenkin myös kakkosvuodella sulla on mahdollisuus tanssia vanhojen tanssit, ja nyt me mennään seuraamaan vanhojen tanssitreenejä. No, meillä on Luostiksessa erinomaiset ulkoliikuntamahdollisuudet. Meillä on tässä lähellä koulun puisto, urheilupuisto, Paavo Nurmi-stadion, siellä on tenniskentät, frisbeegolfradat. Meillä on laaja liikunnan kurssivalikoima. Jokaiselle löytyy jotakin. On palloilua, mailapelikurssia, tanssia, kehonhuoltoa, kuntosalia ja seikkailuliikuntaa. Tervetuloa liikkumaan! No mun mielestä ainakin Luostarivuoden lukiossa on tosi monipuolista musiikin opetustarjontaa ja muutenkin jotenkin kannustava fiilis ja sellainen hyvä yhteishenki ja tälleen. No, meillä on esimerkiksi tuossa ihan kesäalussa puistorock, mitä järjestetään tuossa Samppalinnan puistossa. Siellä pääsee oppilaat esiintymään ja sitten meillä on myös Jasesoi, mikä on marraskuussa ja siellä kanssa samalla tavalla oppilaat esiintyy ja pääsee tekemään kaikkia erilaisia esiintymisiä. Varsinkin siellä Logomossa siellä on mahtavat tilat ja siellä oli kaikki valot ja kaikki, niin jotenkin silleen jännittävä tunnelma. Joo, tää Luostarivuodessa on ollut tosi kivaa tää Kuviksen kurssit, kun on päässyt vähän rakentelemaan ja maalailemaan ja piirtelemään ja tutustuu just uusiin ihmisiin. Et mä tykkään ainakin olla täällä, kun saa vähän luoda semmoista omaa ja tehdä kaikkea, mitä mieleen tuleekaan. Et on ollut tosi kivaa ja on nauttinut olla. Kuvataiteessa löytyy
arkkitehtuuria, muotoilua, designia, vähän värikurssia. Ja sitten täällä on innokkaita Kuviksen lukiodiplomin tekijöitä. Musta tää, jos susta oikeasti, tai jos sä mietit sitä, että susta tulee yrittäjä, niin tää on hyödyllinen tai antaa sulle semmoisen alun hyvän potkun. Täällä pelataan tällaista lautapeliä, missä otetaan kortteja, missä lukee omat vahvuudet ja niiden perusteella rakennetaan yritys. Kyllä, mä suosittelisin Luostista, koska täällä on kaikkia näitä reaaliaineita, niin sitten niissä on tietenkin syventäviä aineita ja sitten on lähes jokaisessa aineessa myöskin hyvin paljon koulukohtaisia syventäviä kursseja. Olen itse tykännyt opiskella reaaliaineita luostarivuodessa. Sitten täällä koulussa kuitenkin oppii vielä niitä tarkempia yksityiskohtia. Varmasti tulee ihan runsaat eväät, sanotaan näin, ihan jatko-opiskeluun ja ylipäätään elämää varten. No, mä suosittelisin yhteiskuntafilosofian kurssia, että se oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen kurssi. Luostiksessa on tosi laaja kemiakurssivalikoima, niin saa sitten mitä itse kiinnostaa tehdä, ja sitten työkurssilla saa tehty itse konkreettisesti töitä, niin ymmärtää sitä paremmin. No, meillä on laaja valikoima, kaikki tarvittavat valtakunnalliset kurssit ja syventäviä kursseja, löytyy sitten työkurssia ja orgaanista kertauskurssia ja kertauskurssia ylipäätään ylioppilaskirjoituksia varten. Et kaikki löytyy. Varsinkin tällä työkurssilla niin me pyritään olemaan yhteistyössä yliopiston kanssa, että siellä kemian laitoksella käydään tekemässä sit sellaisia töitä, mitä täällä ehkä välttämättä ei pystytä laitteiden puolesta tekemään. Et oppilaat pääsee näkemään jos niitä jatko-opintopaikkoja jo hieman etukäteen, että se on kiva. Jos kiinnostaa, miten maailmankaikkeus toimii, niin sit fysiikka on se juttu. Ja se alkaa nimenomaan täältä lukiosta, että lukiofysiikka on se pohja, mistä tämä kaikki ponnistaa. Et esimerkiksi voi opiskella tähtitiedettä ja muiden lukioiden kanssa yhdessä. Se on tosi monipuolista, että me tehdään paljon töitä ja sit, jos tykkää matikasta, niin kyllä tää laskujakin saa tehdä. Tervetuloa lukioon, Luostikseen. Täällä luostarivuodessa ainakin mun mielestä on oikein hyvä opiskella, että täällä on ihmiset aika samanmielisiä kuin mä, eli täältä on helppo ollut löytää ystäviä ja opettajat on tosi osaavia ja tilat on hyviä ja kokonaisuudessaan oikein hyvä paikka opiskella mun mielestä. Uusilla tulevilla luostislaisilla mä voisin antaa semmoisen vinkin ainakin, että tuu ihan omana ittenäs. Täällä tulee tosi hyvin kaikkien kanssa toimeen ja tosi nopeasti tulee semmoinen yhtenäisyyden tunne tai silleen, että omana ittenä tulee tänne, niin pärjää oikein hyvin. Olisiko sulla Johanna hetki aikaa? Joo, kyllä. Haluaisitko kertoa meille, että miksi just Luostikseen kannattaa hakea? Teikäläiset nuoret, niin te olette semmoisessa vähän niin kuin semmoisessa etsikkoajassa tässä kohtaa, että lapsuus takana, aikuisuus edessä ja nyt teidän pitäisi valita se, että mikä teistä tulee isona. Ja silloin meillä on tarjota se koko paletti, eli kaikki aineet ja niistä paljon opintoja. Et siksi kannattaa tulla meille opiskelemaan, että me ollaan yleislukio, niin se on niin kuin se, mikä on meidän vahvuus. Olipa fiksusti sanottu Rexiltä. Niinpä. Hei Saana, onko sun muuten mitään suunnitelmia jatkoa varten? Kyllä mun jonkinlainen idea on jo. Mites sä? No itse asiassa ei, mutta eihän se haittaa, kun Luostiksessa on niin paljon valinnanvaraa, niin voi vielä miettiä. Toi on totta. Kyllä mä sanoisin, että Luostiksen kannattaa tulla ihan mahtavaa porukkaa. Joo, ihan varmasti. Lähdetään tunnilla. Joo.